Terve ja kiitos kun osallistuit tähän verkkoseminaariin. Yksi tärkeä juttu. Mä pyydän, että sä menet nyt omaan sähköpostiin, kirjaudut siihen sähköpostiin, jonka sä annoit äskettäin tuossa rekisteröitymisvaiheessa, ja etsi käsisi sellainen viesti, jonka otsikko on englanniksi Webinar Confirmation. Confirm your webinar. Ja tästä viestistä löytyy linkki, jota klikkaamalla mä saan lisättyä sut tänne osallistujaluetteloon. Ja tämä siksi, koska on tämmöinen kansainvälinen CAN-SPAM-laki, joka estää minua lähettämästä sulle viestejä, joka kieltää lähettämästä viestejä ilman sun vahvistusta. Eli tämmöinen pieni vahvistus tarvitaan. Okei, eli siis tämän verkkoseminaarin nimi on se, että kuinka saat lisää potilaita vastaanotossa enemmän kuin edes kykenet ottamaan vastaan. Ja tämä verkkoseminaari käsittelee 3 pahinta virhettä, joita hammaslääkärit yleensä tekee potilaita hankkeessa. Ja tosta nyt löytyy oikealta aloitusaika, joka on englanniksi, mutta haetanneeko tuo mitään, se kellon aika on kuitenkin täysin oikea. Ja sitten siinä näkyy kello, että kuinka paljon aikaa sen seminaarin alkuun, ja sitten sä voit lisätä myöskin kalenteriin halutessasi ajan, jos tuntuu, että et sä muuten sitä muista. Tai voit myöskin tulostaa tämän sivun. Lisäksi sä saat vielä tuntia ennen seminaarin alkua sähköpostin, josta löytyy linkki, ja sitä linkkiä klikkaamalla sä pääset tälle sivulle. Ja tämä sivu on se sama sivu, jossa se verkkoseminaari sitten pyörähtää käyntiin. Eli kun sä olet tällä sivulla silloin, kun se seminaari alkaa, niin sä pääset mukaan. Ja mä suosittelen, että kirjaudut sisään, tuut tälle sivulle noin 10 minuuttia ennen sen seminaarin alkua, niin sä varmistat, että sä pääset varmasti sisään. Tästä järjestelmästä palveluntarjoajasta johtuen tässä on vain rajallinen paikka avoinna näitä seminaaripaikkoja. Okei, tästä alapuolelta löytyy näiden ensiksi mainitsemieni vahvistusohjeiden lisäksi linkki ilmaiseen raporttiin, joka kertoo hammaslääkärin 7 yleisestä virheestä potilaiden hankkimisessa. Se on PDF-muodossa, se on kohtuu lyhyt raportti, ja mä suosittelen sua lukemaan sen raportin ennen kuin katsot tämän verkkoseminaarin, niin sä saat parhaan kokemuksen tästä irti. Okei, hyvä. Nähdään verkkoseminaarissa, ja mukavaa kun päätit tulla mukaan. Tehdään oikein hyvää semma. Moi!